Hyvä päivä. Kato mikä siellä menee. Meidän valokuitu. Se ei ole vielä asentunut tänne. Meillähän on ollut ihan paskanetti. Siis mä en ymmärrä miksi tänne ei... Hei, voitko koira nyt olla sillä, että et hypii niin paljon, kun sä oot ihan tuhanneis holomusa tämän kanssa? Hei, mulla on viimeisen päälle hyvä vito. Mä ajattelin, että tää on niinku oikeesti hyvä. Katsuri oli eri mieltä. Mä käytin äsken katsastuna. Mä ajattelin siis, että haetaan leima. Niin yleisesti ottaen tämmöisiin mersuihin haetaan leima. Niin. Ei vaan tullut hakemalla. Lähdetään vaan ajeleen kohti Kalajokia, niin mä kerron samalla, että mitä tälle pitää tehdä. No niin, kerrottakoon nyt mitä on tapahtunut. Elikkä hylätty käyttöjarrupalakku nuolet edessä vasen ja oikea. Hylätty, seisontajarruvoimien ero liian suuri. Itse asiassa mä kuulen siis kerrankin kun mä lähdin tekemään tätä katsastusta, niin mä tein ennakkoon remonttia. Elikkä me käytiin Tampereella, niin meillä meni tuo takaiskari rikki. Se meni oikeesti rikki näin. Tää on meidän valokuitumerkka. Vai mitähän nää on ne varmaan jotakin semmoista. Onko heillä mitään asiaa? Tää on uusi yritys. Eli äsken rupesi tapahtuu lyhyessä ajassa hirvittävän paljon kaikkia. Siellä oli kuitumerkkaajat oli siinä. Ja sitten heti soitti kuule Elisa asiamies, eikä mihin. Elisan kuitumies soitti. Ja huomenna aamulla tulee asentaa. Huomenna aamulla tulee asentaa sen ja sen jälkeen meillä toimii netti. Eli meillä on ollut se netti on ihan paska. Siinä me voidaan laittaa sen syyksi vaikka esimerkiksi, että siksi on joskus lajattu vähemmän videoita tuonne nettiin. Nyt on se toiminut yllättävän hyvin, niin meillä on tullut nämä viikoittaiset Itse asiassa yhden kerran on käynyt sillä, että piti tulla video aamusta, mutta netti ei suostunut lataamaan sitä, niin se tuli vasta seuraavana päivänä. Niin. Mä kävin kotona lataa sen. Niin, tämmöisiä kaikkia on tullut. Toivotaan, että nyt toimii sitten netti. Ja sitten tosiaan tähän meidän katsastussaagaan liittyen, niin eilen meni bussista leima umpeen. Nyt mun pitäisi viedä se onneksi sen pikku niin semmosella siirtojutulla, niin mä saan viedä sen huoltoon. Mä vien sen huoltoon sitten Dennikselle ja koitetaan saada jossakin vaiheessa katsastettua, mutta niin vain kerkesi talavi tulla ennen kuin laitettiin sitä kuntoon, niin se pitää laittaa kaikki. Siinä on nyt pari vuotta mennyt siitä, kun on muistaakseni. Olikohan sillä, että siinä piti tuo piirturi tarkistaa 2 vuoden välein ja sitten jarrut ja kaikki peruskatsastushommat, mutta se on helppo kovin. Truckshoppi Hägglumille, niin saadaan se hoidettua sitten. Tietenkin siinä on niitä muutamia vikoja, mitkä pitää korjata. Niin joo, ja samalla käydään tutustua, kun ei olla käyty kahtoon Rannikon konevarustelun tiloja. Eli käydään siellä pyörähtää. Katso, että minkälaiset siellä on tilat, niin tässä nyt tulee semmonen monta kärpästä yhdellä iskulla. Mut joo, käydäänpä Kalajoella kahtoon ja mukava muutenkin käydä Kalajoella aina välistä. Joku kysyy muuten videolla, että miksi tämä väliseinä on tehty näin. Niin se on hyvä esimerkiksi justiin sen takia, kun Mauri on mukana, niin se on vähän tympiä heittää tuonne takatilahan. Niin nyt tässä on tuommoinen tila sitten ja siihen voi heittää justiin semmoista nyt siellä on reppua ja kaikkia muuta, mikä ei ole mene likaiseen tilaan. Ja mä en yleisesti ottaen tarvi niin paljon tuolla takana tilaa, niin se on tällä kätevä. Jokuhan ostaa jatkohytillisiä rinttereitä sen takia, mutta... Niin, mutta mulla ei oo semmoseen varaa. Hei, Lassilla on muuten Makio, Rannikon korvastelun Makio niin jatkoon hoidaamon rintteri. Voidaan katsoa vaikka sitä. Ei sitten mulle poltetta saa, kyllä mä tykkään tämmöstä pienemmästä autosta. Nyt tehdään ohitustilaa. Mauri on viety nyt mummulaan ja enää se ei yritä puskia tuolta. Jotenkin se pitäisi saada köytettyä tuonne takaa kiinni, kun se meinaa koko ajan yrittää tulla tänne eteen. Nyt päästään Rannikon koneen varustelulle. Kato, siinä on vito. Pitääkö meidän kehtää katsoa tuommoiseen, mikä tää on, kato, verotusparkki. Melkein. En tiedä ihan näin päin, kun sulla ei ole LED-valoja. Niin joo. Tää on vähän, miten mä kehtaisin jättää tähän. Kato, siellä on varmaan Lassi Järta-auto. Mersu-mies. Peltola sukunimi, niin pitää olla diesel ja Mersu. Käypä morjesta, Lassi. No niin, nyt mä löysin tänne tämmösen. Tää on jatko-ohjaamo rintteri. Kyllä tässä huomaa sillä, että se olisi ihan hyvä, että meilläkin olisi ne ihan oikeat takapenkit siellä, mutta eihän sillä saa oikeasti matkustaa meille. Eikä sillä ole matkustanutkaan muuta kuin Mauri. Siisti näköinen on tämmönen. Mutta joo, Rannikon koneenvarustelu ja Lassi on siellä. Niin kato, tässä on nyt hyvä pitää meillä tämmönen pieni yritysesittely tosiaan. Niin kerropa nyt, että mitä teet ja missä meissä ollaan? Eikö sehän me kerrottiin, että me ollaan Kalajoella? Kalajoella me ollaan täällä Rahvan teollisuusalueella. Majapaikkaa pidetään, eli mitähän me tehtäis? Konevarustelu on firman nimi. Päätuotteena Novatronin 3D-koneohjausjärjestelmät. Se on meidän päätuote, mitä asennetaan. Novatroni on kotimainen koneohjausjärjestelmien valmistaja ja me ollaan niitten sitten sopimusasentajia. Toimitaan aika lailla,
sinne mihin tarvii, niin me mennään sitten kiireessä. Ja Eikö välistä olla aika pahoisakin asennuksia? On ollut joo, ja paras viikko on maanantaina Inko ja torstaina mä olin itse Ivalossa, että se on niinkö pisin reissu, mitä on tehnyt viikon aikana. Mut joo, mennään ees taas ja näitä asennellaan. Toki niin kuin tässäkin on käytetty järjestelmä sitten joppaan, puhuttelen kiihtiäni mittarin joppariksi, että näitä hommaa sitten aina Suomesta jos tulee, niin ostelen ja tämä on tullut Ruotsista ja nyt se on siinä testissä, päivitetään, katsotaan anturit, komponentit, kaikki putsataan, että kyllä on ok ja pakataan laatikkoon ja sitten odotellaan sitä seuraavaa reissua, mihin se lähdetään viemään. Eli nämä on niinku siis, mullakin on pitänyt näitä vähän opiskella, että mikä on, mutta siis niinku kaivinkoneisiin ja... Kaivinkoneet, puskukoneet, pyöräkuormaajat, no loputon skaala sitten, mihin niitä on tehty, mutta Novatronilla päätuote on ehdottomasti kaivinkoneet, sitten on puskut ja pyöräkuormaajat. Mä oon kerennyt sen verran opiskella, että silloin kun mulle tehtiin justiin pihahommat, niin sille oli tullut ne laitteistot, niin justiin sitä pystyy katsoa. Eikö se mene jotenkin sillä, että sä pystyt, ei tarvitse aina nollata sitä, onko se vanhemmille jollakin, onko se 3D-laitteisto tulee semmoinen, että sä saat sen jotenkin ajettua, että hakeeko se jostain maanpinnasta, sä ei tarvitse nollata vai pitääkö se nollata? Miten joo, tai se puhutaan merenpintakorosta. No niin, tämä se oli. Joo, merenpintakorkua ja vanhemmat konekuskit aina seuraa valtakunnan korkua, että se on siis käytännössä antureilla saadaan kone, että kone mittaa oikein, eli niillä tehdään se 2D, eli joo. Runkoon, puomeihin, kauhaan ja sitten kallistusoviin. Näillä saadaan koneen mittaamaan oikein, eli me ollaan nyt siellä huulilevyssä ja silloin jos ollaan pelkkänä 2D:nä, niin silloin aina kun liikutaan, niin meillähän korko muuttuu. Eli niin sitten pitää nollata. Sieltä, sitten pitää nollata. Mutta sitten kun lisätään nämä, eli kepsipuoli sinne, niin sitten saadaan satelliitista paikantuu se kone. Ja sitten se yhdistetään tähän anturihommaan, niin silloin meillä on se siellä huulilevyssä se merenpintakorko olemassa koko ajan. Silloin voidaan ajaa koneella ja se on koko ajan siinä huulilevyssä meillä se korko, mitä... Eli ei tarvitse liikkua sillä kaivinkoneella, niin aina ottaa sitä näin. Ei. Menee toiselle laitaan pihaan. Kyllä. Ja sitten vielä, mikä näissä on, niin sit pääjuttu, niin, eli ei ole enää sitä paperiviuhkaa, mistä katsotaan mitä rakennetaan ja mihin rakennetaan, vaan se itse asiassa paperiviuhka tulee tuonne, eli työmaakuvat tulee näytölle ja se kone on paikantunut sinne sen päälle. Eli mihin rakennetaan, niin siinä nähdään heti kaikki mitattavat pinnat, pystytään valittamaan mitä mitataan, mitä tehdään, niin se työmaa oikeastaan etenee sitten, kuski pystyy yhtäkkiä etenee työmaalla, vaikka mittamies tai mestari ei ole aina paikan päällä. Miten sulla on ainakin, niin sä oot Instagramin mua nähnyt, että jos sulla on näitä käytettyjä tai näitä haluat myyä, niin sitähän kannattaa varmaan seurata, että jos sillä nyt on näitä kaivurimiehiä kiinnostaa semmosia hyviä löytää, niin sielläkö sulla on niin pääpaikka vai missä sä näitä myyt? No se on se ensimmäinen, joo. Tästä mä yleensä pöydältä, kun saan valmiiksi, nappaan kuvaan, että taas on tämmönen. Ja hyvin on mennyt sen kautta oikeastaan tosi laajalti. Nyt on itse asiassa 2 järjestelmää on nyt hyllyssä. Netissä on sitten ihan myynti-ilmoitus, mutta paljon on asiakkaita, jotka soittaa jo, että onko mitään. Ja itse asiassa on liipasimella, että lähdetäänkö huomenna Oriveelle asentaan kiireellä 1, kun maanantaina pitäisi olla mittarikone työmaalla, niin sitten tämmöisiä pystytään vastaamaan, kun meillä on hyllyssä tavaraa. No sehän on hyvä. Ja Perttuli asentajana? Joo, Perttuli on meidän ykköstykki. Sillä on pikkusen pienempi kalusto hommattu, vitolla pyörii, mutta on se silläkin kerran. Just eilen katsottiin, että 50 000 se on ajanut, vito tuli viime helmikuussa. Joo, siis käytetty vito, mutta siis vanhenee, joutui. Joo, ei, tämähän on mielenkiintoisen näköinen ja teillä on tässä, teette asennuksia tosiaan ympäri ämpäri ja pystyy myös varmaan tässäkin tekemään sitten. Kyllä joo, että hallithan meillä on oikeastaan toimistot on tässä, varastot on tässä ja on joku semmoinen, mistä lähdetään maakuntaan. Pääasiassa liikutaan sitten asiakkaiden luo. Tässä on tehty joitakin koneita, sitten tietenkin toinen mitä edustetaan on kauhanpyörittäjät, Enkkonit, Marttiinit, kaikki oikeastaan kaikkia merkkejä vähän, mutta Enkkoni pääjuttuna, niin sitten niiden peruskunnostuksia tehdään sitten aina kun keretään ja kyllä. Jotakin varaosaa käytettyä, niihin on hyllysää ja mitä nyt ikinä. Kaikkia semmoista. Niin. Mutta printeri on hieno. Mä en joo, tiedä mikä kiitos. mulla aina. Se, mikä siinä on, että aina tuo kiinnostaa joo, eniten. se on ihan onnistunut tuote. Sehän on semmonen
aloitettiin kohta 5 vuotta sitten, niin mä ostin käytetyn Viton vanha koppasen. Se maksoi 4 000 €. Mä ostin sen itse asiassa rahoituksella silloin ja henkilökohtaisena itse asiassa. Siihen sitten vaihdettiin perää ja mitä tehtiin. Mutta sillä saatiin hyvin aikaiseksi. Se oli keltainen, siihen vähän teippiä kylkeen, niin näyttiin tuolla maantiellä. Ja silläkin ajettiin 2 vuoden aikana melkein 100 000. Ja sitten näitähän on asennusporukoilla paljon. Ja mä katsoin kans kaikkia, että on hieno rintteri ja tuommoinen olisi hieno ja siitähän haaveiltiin. Sitten päätettiin, ei ollut tarkoitus uutta laittaa, mutta hinnat oli silloin, ne ei ollut oikein käytettyjä ja nämä oli vielä kohtuurahassa silloin, ei siis mitenkään edullisia, mutta nykymaailman hintaluokkaan kun vertaan, niin silloin vielä saatavilla. Joo, nyt on niin kaikki, jotka puhuu justiin sitten, että tuo rintteri on hankkiminen tällä hetkellä. Että se on oikeasti, niin kuin, että jos puhutaan, että se oli vaikka 4-5 vuotta sitten kallista, niin nyt se on kallista. On ja ei saa enää V6 ja toki en tiedä onko merkitystä, mutta silläkin on ajettu nyt 160 000, 3 vuotta tulee vuodenvaihteessa, että jos olisi järkevä, niin jotain tarvitsisi tehdä, mutta... Malttaako vaihtaa tuosta, kun sitten joutuu laittaa neloskoneen? Mä yritin jo soittaa autoliikkeeseen. Sieltä onneksi tuli viesti, että palaan sinulle pian, eikä ole vielä palannut, niin en ole tarjousta saanut. Se on muuten ihmeellinen. Tosi monessa paikassa, kun sä että että no mä ihan kohta laitan. Mullakin on itse asiassa nyt, niin kun mä otan viestiä ja lupaan sulle, että mä laitan sulle WhatsAppilla heti tässä parin tunnin sisään, niin ei ole tullut. Okei, ehkä itse syyllistyy kaas joskus tämmöisiin samanlaisiin tilanteisiin, mutta silloin jos oot se ottava osapuoli siellä, niin se ärsyttää. Mut silloin pitää muistuttaa. Mutta joo, teillä on tosiaan miten siis, täällä on myös, voiko tätä näyttää, että mitä täällä on teillä sisällä? Joo, totta kai. Jos sinne syttyy valo vaan, niin mitähän siinä olisi? Vähän pöytää, sairaan hyvät, kalliit hyllyt. Mut joo, mittaripuolelle pääosio on ajateltu, eli meillä on siinä irtopakki, ihan joku kiinalainen halpa, se saadaan otettua aina väliin, kun mennään halleihin ja siellä meillä liikkuu kaikki tarpeellinen, mitä asennukseen tarvitaan. Itse mittarihommathan meillä tulee aina sitten niinkö pakettikohtaisena ja ne viedään sinne, mutta sitten muuten mittareihin tarvittavia varaosia on paljon. Jonkun verran on enkkoniakin mulla autossa, mutta kun se on vähän hankala olla aina sitä oikeaa, mutta on sitten yhteen ohjaukseen päättänyt. Siihen on aika lailla kaikki nykyään autossa, kun lukee mukana. Kyllä. Se on hyvä, on kyllä asiallinen. Joo, nämä on joskus niitä intohimoprojekteja pitää toteuttaa, niin tää nyt on semmonen. Mä tein siitä semmosen mieluisen ja nyt jos tekisin, niin tekisin erilaisen, mutta tää oli silloin 3 vuotta sitten. Niin, se minkä halusin. Niin. Tämmöistä tapahtuu täällä Kalajoella ja ei mitään. Me ollaan tosiaan Lassin kanssa tehty yhteistyötä, nyt aloitettu tekemään ja toivottavasti tehdään myös jatkossakin. Ja meillä oli puhetta, että käydään jossakin vaiheessa katsoa sitä asennusta, niin se nyt taitaa mennä johonkin myöhäisemmälle sulla. No joo, mennään. On meillä itse asiassa mittarit on tuossa meidän omassa hupikoneissa kiinni. Siinä voidaan katsoa, mutta siis käytännössä tuossa pöydällähän se tuli hyvin selville, aika lailla siihen, että mitä sinne laitetaan. Ja asennushan se meillä on se pääjuttu, mitä nyt on hierottu. 2 miehellä yleensä asennetaan aina saajan päivään. Eli mittalaitteille, jos on tarvetta, niin sitten ottaa yhteyttä Rannikon koneen varusteluun. Me laitetaan tuonne lisätietoihin vielä nettisivu. Onko teillä nettisivu? On, konevarustelu.fi. No niin, sitten pääsee sieltä katsomaan. Ottakaa sinne yhteyttä, jos tarvii mittalaitteita. Niin semmonen yritysvierailu meillä tällä kertaa. Hei hei. Hei hei. Tehän tuotte piiriä kiinnostaa vielä kiinnostaa. Ei kerennyt eilen ja sitten eilen oli sähkö niin kallista. Niin joo, että täällä ei oo hitsiä paljon huuta. Ei, kato, ohtalampujen kanssa oltiin ja kynttilän valossa ja sitten eikä näitä ole hitsattu, kun tuolla niin tinaalla ja kaasutoholla. Ei sitä kuule kemppiä löytykään. Paljonko se oli? Sehän oli melkein euro. Melkein euro. Ymmärtäähän tuo. Joo, ei täällä ole. Oli vähän pimiä hommaa. Normaalia pimiä. Mutta nyt on sähköhinta laskenut, niin kestää olla valot päällä taas. Nyt oli niin kovaa tuulikin, että varmaan tuulisähköstäkin tulee virtaa. Tämä vanha Vestasin mies käyttää varmasti niin 100% uusiutuvaa energiaa ja maksaa vähän enempi. Sehän on valinnut nämä harrastustoiminnan ja kaikkiaan tämmöistä ympäristöystävällistä. Niin. Tästä on penkki. Nyt sitten hitsaa tarkasti ja hyvin. Joo, se pitää olla semmoista, että sitä voidaan pitää kuitua pois siitä päältä. No tässä ei oo nyt semmoista saumaa kyllä tässä. No ei oo. Mitä? Mä nyt kahton kyllä. Mä en nyt kaa. Älä yritä kuule. No kato nyt tuommoisen, ei noita voi jää.
Tuohan on hyvä. Kato nyt tuolta, kun lähtee tulee. Meillä on. Aivan. Tehän tähän se samanlaisen. Meidät hyvää saumaa siihen. Aivan. Siitä on viikki siellä sitten. Mitä 35, eikö 20? Mitä tästä tulee? Tulee BRC-pukkien paikat. Pistetään 2-3 merkki. Oota, mä pistän tonne alas. Oisko se siinä? Mä tekisin kauemmas. Mäkin tekisin. 2-5. Onko tuo? Joo, laitetaan siihen. Se tuli 250 milliin. Miten te ei oo miten hitsisaan pystyykö näyttää, hä? Pystyy. Kyllä nämä Ei. hienommat on kuin sun. Voi. Kato niin. Otetaanpa oikein lähellä. Älä nyt kovin lähellä. On se onni, että siihen tulee se päälle. Ehtaa vielä moittia. Tässä on sama työarvostus tulee lisää negatiin suoraan. Minkälainen se? Siis tuolla... Kyllä jos ruvetaan mikä on meidän saumoja vertaamaan, niin ei saa kahta puhetta kumpi on paremmin. Kerrankin ollaan samaa mieltä asiasta. Hitsataanko tähän vain niin joku putki? Tänne. Maserati Levante. Piti oikein lukia, että mikä se tommonen Levante on. En edes tiennyt tämmöistä autoa. Itse asiassa nyt kun tätä katsoo, niin on nähnyt kyllä tämmöisen. Car Vertical Housesta katoin tämän, eli jos olet ostamassa autoa, niin kannattaa tarkistaa auton historia. Täältä löytyy tosi paljon tietoa, eli täällä näkyy, jos on, miten kilometrit on käyttäytynyt, eli onko ruuvattu kilometriä pois, onko ollut taksikäytössä tai jotakin tämmöistä. Niin koodilla Motorsport 20 alennus tai sitten käyttää meidän videon lisätietoissa olevaa linkkiä, niin se aktivoitte sen 20 Tämäkin on tällä hetkellä ajossa oleva auto takaisin ja tuommoinen kolari on sillä ollut taustalla, eli tämmöinen kannattaa oikeasti niin kahtua silloin, kun olette ostamassa, niin saattaa tietoon se, että mikä sillä on historia. Paras tilannehan on se, kun te haette sen, että sieltä ei löydy mitään poikkeavaa, niin silloin uskaltaa paljon paremmin sitten ostaa se auto. Mutta muistakaa käyttää Car Verticalia. Iskun pituus ei riitä. Totta, siellä on joku eläin. No Matti tuttu tunne. Kuppa säätäpii porraan, niin... Mä tiedätkö, että se menee suoraan tuommoiseen reikään. Mihin reikä? Mikä helman reikä? No, eikä siinä mitään. Siitä taas huti. Huono näin, nyt sitä on vaikea saada oikein pois. Niin. Hyvin se meni läpi, mutta vähän nuukasti rupeaa olemaan näitä hampaita. Ja itse asiassa onkohan tää mun rälläkällä terottama. No niin, käydään. Ainakin puriniiluja, että voi olla. Porasitko sä tuota alemmasta vielä läpi sitä? No siinä. On näin päin. Etupähkä. Siellä oli kato se tuo pelti näin, niin se mennessä lähtee viettää sitä näin. Ai tähän nyt. Siellä vähän häirittävän lähellä tuota hanskaa. Oikeasti kun tuo sieppaa tuo sun hanskan, niin sulla pyörii käsi mukaan. Mä oon kerran poranterään mukaan laittanut. Jokke kahta kameran takana sillä, että voitko sä Teijo olla hiljaa? Ammattikouluttakin sanottiin, että silloin kun teet ykkössaumaa, niin ne pitää rälläkällä hiua. Mikä sä? Puhuin tästä helmasta, että tätä ei meinaa saada irti. Tiukka on jenga laitettu sinne. Oo, mutta se oli venäläinen pystykieli. Kato! Se ei ihan läpi jästä mennä. Ei ihan, kyllä se tuosta kuule. Matti tuo kasalliseen porakonneen.
Pystytitkö sä Matti tämän? Joo, lasikuitua porasin, niin se tynti. Ei sitä Tiedätkö mitä? Rannikon koneenvarustelulla oli semmonen nauhahiemakone siellä. Ja Lassi vähän luppaili kuule meille siellä. Ai siis oikea nauhahiemakone. Joo. Se oli jollakin semmosella 8 kilowattisella näisellä moottorilla, että tiedätkö Teijo laittaa kollegepajaa hiaa sinne, niin se pyörii mukana. On tehoja. Sehän alkaa se kone pyörii Teijon mukaan. Teijo pysyy paikallaan. Ja... Hirvijärjys. P***le se tarttuu taas. Oliko se semmonen oikein vanha liiton kone? Joo, se oli jossakin ammattikonsolla tehty. Varmaan sama oli kertaa koko kemppikin. Voi olla, ettei semmosia niin... Meillähän on tuo memberipäivillä, kuule kerrottiin meille, niin tuo kemppi voi kuule kohta, niin se on museotavaraa, niin se on kohta kuule arvokas. Joku tulee ja tuo meille semmoisen uuden koneen vaan. Ja kyllä Viljamia harmittaa, ja se on antanut sen meille. Mä laitoin 2 noita Kuusakoskelle, niin mä rupesin miettimään, että olisiko ne pitänyt säilyttää. Mika on jo innostu, kun se esitti asiaa sille, että no on kohta arvokkaat. Joo, missä niitä käytetään? Museossa. Viljami osuu oikeasti, mutta ihan huonosti tuo. Täälläkin tulee melko paskaan kohtaan. Tiedätkö sä mitä me tehdään? No haet kunnon perä ja veät läpi sen. Siirretäänkö me tähän alas, kun se menisi tuosta niin näin? Täällä menee kanska vai tähtää tuo. Sitten siinä Helena saa semmonen kissan. No ne on jo ne kissanreijät siinä tehty. Siellä menee brändätty rottakin, eli orava. Täällä on sisällä niinku alkaa toinen kotelo tuossa just tuossa yläpuolella. Tätähän on niinku mahdottomuus, että tämähän on ihan selvä. Häh? Veijät. Jotakin kittiä niin. Mikä tässä on ongelma? Häh? Ei siellä Eikö poraat menee? tympiä kohta, vaikka tuolla tulee just tommonen 60 putki. Palataan siihen alkuperäiseen suunnitelmaan, että ei tarvitsisi tehdä semmosia ovaaleja reikiä sitten. Nythän me tehdään tuohon vaan semmoset ovaalit reijät. Niin on. Siis kyllähän joo, kannattaa tätä täällä ala. Miksi ei noita helmoja otettu pois ennen kuin porattiin noin reikä? Miten mä muistan Sen takia mä ajattelin sen justiin, että pidetään helmat paikalla, että se asuu se reikä sillä, että sitä ei tarvitse katsoa sitten, että se tulee justiin keskelle. Niin tää nyt meni aivan niin eniten perseilleen tää homma. Mutta joskus näin. Meille aina. Pitäisikö tehdä tähän näin? Sitten vielä vielä. No kun tästä ei saa katsoa tätä näin. No siis katoppa nyt sitten sieltä takkaa, että mihin se menee tulla. No katoppa säkin nyt vielä. Täältähän se pitää kahtua, ettei se ole tulla jossakin oikein kaukana. Voisiko sulla tässä? Joo, voi. Tässä. No niin, sitten mitä tuossa toiselle? Mistä M50, kun sä otit noin? Eikö tuo rosteriputki ja 12 kertaa 10 rosteriputki. Kato mitä meillä on täällä. Vannen kuule teki meille tämmösen. Ihan itsestään tuli. Eihän varmaan tarvinnut hävin tehdä paljon mitään. Se vähän penkosta alumiinikikkaa. Miten Tää on tosiaan niin, siis sä ensin sahasit tämän. Käsisirkkelillä. Oho! No nyt on niin. Eihän Jos- tää painostuksen alla niin. Jos olisi lakki, niin pitäisi ottaa varmaan pois päässä. Niin harvoin näkyy. Se mä olin oikeasti matkalla, jonka mä katsoin videoa. No No eihän mä nyt vois näin Sitä on nopeasti. 20 minuuttia aikaa kun mä laitan. No ei joo. Niin tosiaan niin tää on se perusmanuaalin koppa. Ja sitten niin sä sahasit tämän vaan ensin sahalla. No, Ja sitten sitten selkeästi jyrseit suoraan. jyrsi se siihen korkeuteen, mikä haluttiin. Sillä raaka jyrsi sen, en edes yrittänyt hifistellä. Sitten hitsasin nämä korvakot, nämä 4, ja tuohon tein tuon sovitteen tuonne reikään. Ja selkeästi jyrsin sen niin suoraksen pinnan. Kyllä. Ja sitten, että kun tämähän on niin keskellä, eli tämä on niin justiin se mikä se akseli pitää olla, eli se on tuohon koneeseen.
niin sittenhän sä laitoit justiin sen videon pätkä, niin se tuli tähän oikein tiiviisti. Ja sitten tämä oli sorvattu, niin se oli justiin tähän tiiviisti, niin silloinhan tämä saa justiin keskelle tuo. Eikö ollut niin? No niin, kyllä. Ja sitten tämä on tuohon Samsonakseen sopiva. Niin kaikki on nyt sitten pakko olla keskellä. Ja eikö tämä ole tosiaan niin no tämähän on pakko olla suora ja tuo suora ja tuo suora, niin kaikki on suora. Ja tää on 4 ohjurintapilla. Tää on siitä vähän erilainen, että mitä monesti on, niin tosiaan tähän on nyt hitsattu tämmöiset isot alumiinijutut, niin tää on saanut lujasti pultattua kiinni. Eli monesti kun tehdään tämä muutos, niin tämä iso laippa hitsataan siihen kiinni, mutta tässä tilanteessa me pultataan se kiinni. Ja se mikä tässä on vielä hyvä juttu, niin nämä on ulkopuolella, niin me pystytään kirraamaan nämä vaikka tuo laatikko on paikalla, niin me nähdään, että jos se lähtee löystyä, niin nähdään se. Tää on nyt viimeisen päälle hyvä. Ja tässä on ainakin pitkästi jengaa, että saa tuo Samsonaksenkin pysyä hyvin tuossa. Mutta on asiallinen. Nyt vaan vielä kun nähdään, että se mahtuu tuonne meidän pönttöön. Eikö mikään sun kartaani tunne? Kyllä. Hyvin kerrottu. Menikö kauanko teittuu? Joo. Mä olin vähän ihmeessä, sitä mä ihmettelen kaikista eniten. Antti haki tämän viikonloppuna, sitten oli, että no nyt se rupeaa tekemään, niin sitten ei mennyt mun mielestä. No seuraavana iltana tuli, että miksi se on hakenut tätä jo. Sitten kun se oli niin malttamaton, niin nyt se kerkesi jopa tuuakin sen. Ei se ole hyvä, mutta siis aivan mahtavaa, eihän tämmöistä muuten. Sanotaanko, että tuossa kun Teijon kanssa ollaan ruvettu polovia vasten tekemään, niin ei olisi onnistunut. Ja nyt on hyvä. Olisi ehkä onnistunut, mutta ei olisi ollut keskellä kyllä. Ei se olisi ollut keskellä. Ei varmasti. Eikä suora. Eikä kyllä yhtään mitään hyvää olisi ollut siinä. Mutta nyt me saadaan pulta tässä tuonne paikalle ja sitten saadaan nostaa kone paikalle. Kone on jo paikallaan. Kyllä. Sä oot ollut tuolla kahvilla, niin et ole huomannut. Olisi ollut ehkä helpompi laittaa vaihelaatikko irtaallaan, mutta tuleepahan nyt sitten teillä testattua heti, että minkälainen sun pulta kiinni. Teidän pitää nähdä se, että onko se helppo vai. Se pitää olla semmonen, että se saa tuon vaihelaatikon pultattua yli. No jos ei se Teijo ole helppo, niin mitä sä menisit muuttaa? Mä kartan niin tunneli. Siis pitäähän tuo saada irti, että kone on paikalla. Sehän on pakko. Periaatteessa. Ei me kisapaikalla ruveta kytkiä hajua, niin konetta ei irrottaa. Ei. Se on vaan, että alaspäin ei voi konetta tuoda, eteenpäin ei voi konetta tuoda ja meillä on runkopalakki ees. Mutta niin, siis sehän on pakko jotakin muokata, että niin, ei sitä tule mitään, jos me joudutaan moottori irrottaa. Mutta eihän me ole joutu kykinä vaihtaa. Ei. Sataama saa. Mutta sehän on aika helppo nykyään, sitten ottaa vaan apurungon pois ja kun VRC-pukeilla auto, niin apurunko pois ja vaan tiputtaa moottorin pois. Niin. Pitää jättää vaan kaikkiin putkiin vähän. Matti menee auton alle selälle ja ottaa syliin moottoriin. Joo. Ja Mika tulee mun haarojen väliin, hyvä miten päin. Mä en sun haarojen väliin tuu. Oli tässä siellä 100. Nyt pitää mennä tekemään Finjector-tilausta. Osia. Mä tulin niitä kahtoon tänne. Onko se eri kokoinen pultti? Eikä se voi. No ei, pitäis kyllä. Mikä tässä? Mennäänkö se? Menneekö se jotenkin liian syvälle? Niin, mennäänkö se jo ohi kiertää vai mikä? Häh? Onko se liian lyhyt? Mun kokkelepa tuonne. Ei se pitäisi olla kaikissa saman mittainen kierre. Se tarttuu oikein. Tuohon se ei ota. Joo. Miten se vaikuttaa? Pitääkö kallistaa moottoria enempi Tätä on vähän pitempi. johonkin suuntaan? Häh? Oliko ne 12 sillä Tuohon tavalla? tarttuu. Alapuoli startti on tässä. Sitten tuolle ne. Ei vie enempää. Noin. Älähän nyt No sehän käski. No mä tässä vähän asettelin. Olisiko siinä? Onko meillä siinä, onhan tuolla ohojerikin. Rantapuolella ohojerimet kohdalla. Nyt on se. Saatteko te tuonne varaa? Ruuan. Käsittämätön ähinä. Yltääkö? Ei. Tartti on aika pässiä johto. Se on hyvällä paikkaa. Se ei varmasti haju. Ei kyllä mene. Minkälainen? Tuonne? Ei. Miten? Tuota ei kyllä saa. Ne pitää olla hullun pitki. Entäs tuommoista? Täällä on kyllä hullusti. Olisiko nämä pitänyt kumminkin kirrata? Miksi? En mä tiedä. Siellä voi
kuvaajan kahtua, niin mä oon kato käynyt salilla, niin tämmönenhän ei oikeesti nykypäivänä tämmönen Samsonas, niin se ei kato paina mitään. Tää oli vähän halaven, light-versio. Varmaan joku... Mitä tuon löytyy ne putteet? No ne mitkä Jokke laittoi tuosta pöydältä. Ei oo pöydältä. Jokke, mä oon kuullut huhua, että sä olit siivonnut pöydän ja laittanut kaikki yhteen laitettua. Pitääkö paikkaa? Pitää. Antako johtaja palautetta? No se halusi itse järjestellä, ennen sitä niin harmitti, kun mä heitin kaikki samoin laatikkoon. Mutta oliko se niinkö... Oliko ne hyviä siellä? Mun mielestä, jos pakin päälle jätetään sekatavarapulteen, niin ne lähtee roskiin siitä. Se on ilmeisesti aikaisemmin työskennellyt vähän vakavaraisemmassa firmassa. Meillä ei ole Viljami varapuolta, muista koko kisapaikalla siivottiin se pakin päällinen. Niin. Oliko se Me kuitenkin katsottiin yksitellen ne niinkö paskat pois vai? Niitä oli yksitellen, kun aika paljon vaan niitä paskaa. Mahtuuko normikantista? Mahtuu hienosti. No. Vasikka paikassa. Sun pitää ottaa sormet sieltä välistä. Näin on. Onko täällä joku... Kartaanitunneli pitää leikata tuosta auki. Sä saat viitikko laittaa jotakin. Ei tää nyt niin kevyttä. Niinpä. Ai. En tiedä. Pyörähtää johonkin suuntaan. Tänne. Joo. Ei mahdu kiinni. Joo. Pitääkö se heti leikata auki se kartani, Jorma? Tussilla merkki. Jouko Mihin se ottaa? Tuonne ylös. Tussi. Nyt on vähän hankala päästä kyllä näkemään. Okei, saa ottaa alas. Tuo ottaa kiinni. Onko meillä tuo moottori nyt niin oikeassa linjassa? Mäkin rupesin miettimään, onko Kato moottori... moottori, kato vähän niin onko se nyt näin tonne ampuuko se käski se nousta nuo. Siellä ottaa se venää. Niin joo. No ei se paljon voi muuttua tosta, kyllä se aika niin. Mutta kyllä se aika paljon tuolla takapäin. Se on täällä kohti jo aika paljon. On joo. Jos sen tehdään sen tuo... Laittakaa uudestaan paikalle se, niin mä pidän tätä konetta näin. No pitää siihen vähän jättää... Tähän voi kirjoittaa tuolta. Niin ja voi siihen Ei pitää... paino paljon mitään. Eikö siinä joka tapauksessa kuitenkin tehdä tuo? Joutuu siellä joka tapauksessa tekee. Niin. Sitten kun me laitetaan se kone paikalle, me nähdään tuolta heti sitten, että paljonko sitä pitää. Tää pitää leikata tästä auki. Saapiko se rällä? Joo, saadaan se. Ei näkee estestä. Onko vähän hieno työskentely? Niin, jos mä nyt teen... Päästä vaan irti sitä. Päästäänkö täältä? Päästä vaan. Jos mä teen tähän semmosen, joka on hyvin lähellä tätä pohjan tasua, olevan semmosen tyylin ton mittaisen alumiinijutka, jossa on reijät näin päin. Joo. Se kiertää tästä näin ja joko tulee molemmin puolin tai tuolta puolelta, vaan en tiedä vielä kummin se tulee. Niin sitten tähän tekee semmoiset teräslaput, semmosen kuluvan tähän. Ja siinä on mutteri sitten siinä yläpuolella hitsettuna kiinni ja nämä laput vettää sitten siihen kiinni tästä näin. Ymmärsitkö? Ymmärsin. Niin näitä ei hitsaisi näitä teräslappuja ennen kuin sitten katso se palikkaa valmis, niin ne voi sovittaa ne reijän kohdat sitten kohdalla. Niin joo. Niin ei tarvi olla niin älyttömän tarkasti. Niin, kato, tästä on tosi hankala ottaa nyt semmonen mitta, että tästä reiästä tuohon on minkä verran, plus sitten tää, paljonko niiden korkeuserot sun muut on. Jos mä teen vaan semmosen, joka on... Itse asiassa se saisi olla varmaan tämän reijän keskikohdan korkeudella se latan, tavallaan sen yläpinta, mikä on. Niin sitten tässä on semmonen rautatuki, johon se sitten veitään ruuvilla kiinni. Niin sitä pystyisi katsoa sitten siinä vaiheessa vielä pelaamaan tämän korkeuden hakemaan kohdalle. Niin jo. Tekee töitä. Niin mutta siis pöytiä. Ei. Tuoleja. Ota! Laske! Nosta. Ei se mun tyhjä vasikka. No mitä ne ammoo? Tyhjä vasikka yksinkin. Rolli. Noniin.
yli 10 kulmaa tulee niinkö. Oh. Sulla on tarkka se toppi tuossa. On. Huomaa heti kun alkaa niinkö. Joo. Hop. Noniin. Ai, mulla, ai. Oliko se nahka vai? Oli. Ei. Mä voin kiristää. Joo, mä sitten sanoin, jos on jotakin muutakin. Olisiko siinä? Joo, hyvä. No niin. Ai. Oho, viimeinen meni jo. Viimeinen meni kyllä. No niin. Tuota pitäis vähän saada. Eikö onnistu vai? Naputat vähän. Joo, hop. Niin. Tämähän menee läpi tää Elinäkään. Menneekö? Eikä mä. Hyvä. Ei älä huuda. Pala tekee vaan tuota niin ja sitten niin. Mutta tiedätkö niin? Opettava aero. Ei kyllä se siihen saa. Tää on hyvä. Tää on hyvä. Tuu nyt Mika kahtaan, kun tuli hyvä paikka. No hyvä, mä uskon. No niin. Ei muuta kuin hitsaat sen siihen kiinni. Pitikö sitä vaihdekävin vierestä niin rälläkäjä auki, että ne saa käännettyä sen tasalle? Mitä? Mitä se saa? Pitääkö? Mitä vaihdekävin vierestä? Tuottaa tuosta noin, niin saa tuonnosta. Niin. Niin sinne ei jää tämmönen nurkka sitten tuonne sisään. Tämähän on vähän tympiä tuolla. Tiedätkö, tekee sillä vähän remonssia. Aivan napsun tuosta kohtaa. No sitä voisi heppailee sitä, niin tuolta peltiä käydä koputtamista. Se on lyssmyseen. No käännät tuosta, niin sehän saa hitsata paikan. Oliko se nyt heppi Sitä vai on heppi? valmiiksi hakkaa muuta isoja. Sä puhuit hepistä. Tästä on tullut sanomista. Mutta minäkin puhun kyllä aina hepistä, mä oon heppimiehiä. Sä ootkin Matti heppimiehi. Joo. Mä lähden heittää nyt hepillisiä. Niinkö? Tuosta ei tunnu. Tulee. Onko tää liian isolla? No laita pienemmälle, vai paljonko se pitää Ei olla? kanna mennä. Annetaan vähän enemmän sitä putkia vasten sillä sitten. Kato, nyt on hyvän näköistä, kun ei oo kilometrin väliä. Ei tuommoista väliä voi hitsata. Mikä tuo kikkare tuossa? No se oli siinä, mutta... Oli siinä ennen kuin alkoi hitsi. Ammattimies piti olla ja tommosen nakin. Ei varaa pysty vaikuttaa. Laita tänne kuule. Miksi? No siinä ei oo sulle niin iso rakko. Saa vähän hanskat käis. Ja nuo isä tekemät nahkarukset. Kuuntele. Palo läpi. Me pallaa läpi! Et sä sitä putkesta ainakaan polta Eikö läpi. pellistä? Mikä tuo nakki on? Ei Mara pysty siihen vaikuttaa, että En mitä mä tuolta... tuo kahton nyt. Tää ei oo täyteen vede. No onhan tämä. Ai tuko sai sähköis, missä tää maapiuhaussa? Meillä sitten on paskousia. Oliko se sun vika? Ai vieläkin tulee läpi. Miksi tämä... Oota, Tää on täällä vaan värätkin. Ei. Maralla oli kuivat hanskat. Mulla oli. Ei Mara valitellut mitään. Mitä nyt? En mä pysty katsomaan niin paljon sähköä sormille, että... Niin sä teet tommosen makkaran ensin tuohon putkeen.